Terve! Tervetuloa riiheen. Käyhän peremmälle. Syksyllä tällä riihessä pääsee sukeltamaan 1700-luvulle ja selvittämään Taavettilan arvoitusta meidän kanssa. Tila emännältä on hävinnyt arvoomaisuutta. Ja me ollaan nyt kovasti yritetty pohtia, että kuka ne on mahtanut viedä. Niin, kuka oikein on syyllinen? Ei sä oo täälläkään. Ei löydy syyllistä, ei. Ei. Kyllä me apua tähän tarvitaan. Mullan alla menninkäiset elää omaa elämää. Juurakoissa peikkolapset